Tehdään mun koko meikki pelkästään tuotteilla, joissa on pyöreä pakkaus. Tässä riittää tuote, jonka kääntää näin ja sit se näyttää pyöreältä tolla lailla. Aloitetaan laittamaan tätä Rodin Glazing hommelia. Mun onneksi mulla oli tää pyöreä meikkivoidepurkki. Tää on tosi keltainen, mutta onneksi bronzerilla pystyy korjaamaan tilannetta. Mulla on tää Anastasian, tää on tämmönen pyöreä. Laitan tätä Kossasin concealeria, kun kääntää näin päin. Se on pyöreä. Tää on ihanan kosteuttava. Tässä on kyllä tosi vastakohta koostumus kuin tuohon meikkivoiteeseen. Laitetaan voidemaista poskipunaa ja tätä Rodin, koska tää pakkaus on niinku basically pyöreyden perikuva. Ja mä haluaisin nyt tilaa lisää näitä sävyjä. Setataan tähän väliin vähän puuterilla tota under eye-aluetta. Laitan tätä One Sizein puuteria. Sitten laitan tätä YSLn poskipunaa. Tää onkin just tämmönen täydellisen pyöreä. Laitetaan tätä Physicians Formulan puuteri-bronzeria. Tää on siis ATM ainoa puuteri-bronseri, mitä mä käytän. Mä lisään tähän väliin ripsaria. Laitan tätä L'Orealin Telescopicia. Sitten mä keksin, että mitä mä laitan tohon, että tulisi vähän glowta esille. Siis mä en edes tajunnut, mun paitahan matchaa tähän teemaan ihan täydellisesti. Eli voitais täällä Narsin uudella niinku highlighter-puikolla saada lisää glowta. Kokeilin tätä edellispäivänä ekaa kertaa. Mä en ole hirveästi tykännyt itse asiassa voidemaisista highlightereista. Mun mielestä ne istuu silleen meikin päälle tosi huonosti. Mutta täällä ei ollut mitään ongelmaa mennä esim. Tässäkin mä laitan niinku puuterin päälle sitä. Ja tää pakkaus on pyöreä totta kai. Tässä olisi lopullinen luukki pyöreillä meikkituotteilla. Kommentoi minkälaisen meikkihaasteen mä tekisin seuraavaksi.